Ilta saapuu Karungin kylille. Juhani sanoo Jarille, eikö mentäis Välimaan mökille? Otettais kaikki vaatteet pois ja vaan riisuuduttais toisillemme lemmen tähden vaan. Ja kaikkien nähden. Mutta Jari ei oo homo. Jari on itsensä pomo. Ihan tavallinen hetero. Juhani niin Jarista tykkäis. Miettii minne munansa lykkäis. No ei ainakaan Jarin perseeseen. Jari lähti muusikko puolelle alistuu.